Matti Järvinen, perjantai-ilta, kotimatsi, kärkikamppailu Tepsiä vastaan, niin millaiset lähtökohdat pelaajan näkökulmasta? Hienot lähtökohdat, että isot pisteet ja siinä on sarja kakkospaikasta kova taistelu käynnissä, niin totta kai hieno tilanne meille ja siitä päästään sitten tauolle, niin kaikki lyödään pöytää tänään. Niin, nyt voidaan varmasti sanoa, että tämä on se legendaarinen 6 pisteen ottelu, niin ootteko joukkojen kanssa jotenkin erityisesti niin kuin puhunut tämän ottelun tärkeydestä? Ei, ihan normaalisti valmistauduttu, että ei tässä liikaa voi ruveta yhteen peliin fokusoitua, että mennään peli kerrallaan ja valmistauduttu ihan normaalisti, huolellisesti ja me ollaan valmiit. TPS on kieltämättä ollut tällä kaudella meille hankala vastus, eikä ole voittoa vielä saatu, niin mikä kaverista on tehnyt niin vaikea meille? No, en tiedä, siinä on ehkä osannut vaan ne pari huonompaa peliä meillä sinne Turkuun ja se kotipeli oli muistaakseni ihan tiukka, että tänään lyödään vaan vähän lisää pöytää, niin me kairataan pisteet siitä. Teidän kentällisellä on ollut jo pidemmän aikaa nousujohteista pelaamista ja peli on ollut hyvällä tasolla, niin millaisia odotuksia ja vaatimuksia sulla on teidän triolle tälle illalle? No, tietenkin pitää pystyä pelaamaan isolla vastuulla, niin ottaa hyökkäysvastuuta ja omissa isäkkolista ja sitten erikoistilanteessa niin pitää olla terävänä koko ajan. Niin, tänään on varmasti taas tiukka maalin peli luvassa, niin erikoistilanteet yleensä silloin korostuu ja meillä on pikkasen se YV tökkinyt, niin millaisilla asioilla sun mielestä siitä saataisiin pikkasen tehokkaampaa ja pikkasen tuhoisampaa? No vähän voitaisiin suoraviivaistaa, että kiekko maalille ja sitä kautta saadaan neliö pienemmäksi ja sit tulee ne hienot kuviot, että ensin lauataan ja sen jälkeen voi katsella sitten niitä hienoja syöttöjä.